Aina joskus maailmankuvamme mullistuu täysin. Asiat, joille ei näytä olevan mitään yhteyttä keskenään, loksahtavatkin yhteen. Tiede etenee, maailmankuvamme mullistuu. Nyt näyttää tapahtuneen samanlainen uusi mullistus, täysin odottamaton, jossa aivan erilaiset asiat liittyvät yhteen tavalla, jota kukaan ei osannut aavistaa, vaikka perästäpäin juttu on aivan ilmiselvä. Pimeä aine ja pimeä energia, tähtitieteilijöiden kummajaiset, ne jotka täyttävät maailmankaikkeuden, joihin verrattuna meidän tavallinen aineemme on pelkkää mitätöntä rahtusta. Elämän maailmankaikkeudessa Fermin paradoksi, Nobelfyysikko Fermin kuuluisan ihmettelyn mukaan, missä kaikki ovat. Jos elämä on osa maailmankaikkeuden normaalia tapahtumaketjua, miksi maailmankaikkeus ei pursua elämää, miksi tälle ei käy vieraita, miksi ei kukaan lähetä meille viestejä? Ja neljäs ehkä vähemmän tunnettu tavalliselle yleisölle, Oklon ydinreaktori. 1,7 miljardia vuotta sitten Keski-Afrikassa käynnistyi syvällä maan alla suunnaton ydinreaktori, meidän ymmärtääksemme ilman mitään älykkäiden olentojen aikaansaannosta. 200 miljoonaa vuotta se tuotti siellä energiaa. Ja mitä oli tekeillä? Nämä neljä asiaa eivät näennäisesti liity mitenkään toisiinsa, ne ovat jopa eri tieteen aloilta. Mutta nyt sitten, palaset ovat loksattaneet yhteen. Ja kuinka yksinkertainen se selitys onkaan? Kuinka on mahdollista, että me tajunneet sitä aikaisemmin? Näinhän se menee. Nimittäin